Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Me tällä hetkellä pelataan suhteellisen epävakaassa versiossa, joten me pahoittelen kaikille heti videon alkuun sitä, että saattaa hieman lagata. Kuten kaikki teistä varmasti tietää, Minecraftin PvP on ollut pitkään vähän miten se on ollut. Eli kuten, no luultavasti kaikki meistä nyt tietää, 1.8, anna 1.8 asti, niin siis se oli, se oli vaan pelkkää spam-klikkiä, te tiedätte. Että niinku hajaa. Mennään vaan eteenpäin ja kaikki menee niinku me itse halutaan. Sen jälkeen se hieman hiljenty, se lähti alaspäin ja sen jälkeen kaikki meni vähän jännäksi. Ja mä nyt sanon, että se ei ollut kauheen hyvä päivitys. Niin nyt niillä on ollut pitkään, siis todella pitkään, Mietinnässä, että miten Minecraftin PVPtä voitaisiin parantaa, miten me voidaan tehdä pelistä paljon mukavampi. Ja tällä hetkellä me pelataan Jebin, muistaakseni tämä on Jebin tekemä testiversio mahdollisesta tulevasta kombatista. Ja yksi nopein asia, mitä me voidaan huomata, on se, että mitä tapahtuu, kun me laitan hiiren pohjaan. Ne pidän hiirtä tällä hetkellä pohjassa. Ja se, tekee tämän hyökkäyksen automaattisesti minun puolesta, eikä minun itse tarvi välittää siitä. Eli kyllä, tällä hetkellä vakavissaan harkitaan sitä, että sen sijaan, että pitää vaan niin kuin Tai sitten, että niinku... Et sun täytyisi odottaa mitä tuollasta. Niin nyt tosissaan mietitään sitä, että miten jos Minecraftin PvP muutettaisiin tällaiseksi. Nää hienot efektit muuten näkyy tässä. Minusta näyttää ihan kivalle, me voisi vaihtaa niin kuin sille, että kun tässä nyt menee tämä kaari näin, tässä hyökkäyksessä, kuten huomaatte, se nyt mätsää tuohon, niin minun mielestä se voisi olla tälleen sivuttain ne Pahoittelen tästä lagista, se johtuu ihan kokonaan tästä versiosta, jolla mä pelaan. Jos te haluatte ladata tämän itelle, niin tämä on hieman monimutkainen. Ikävä kyllä ladata tämä itelle, mutta se onnistuu. Tulla on Reddit-linkki tuonne Redditiin, mistä tämän voi ladata. Siellä on latauslinkki myös siellä Redditissä. Ja siellä on latausohjeet, että sun pitää avata Minecraft-kansiot ja laittaa se sinne versioihin. Ja sitten sieltä kun avaat Minecraft Launcherin, niin luoda uusi versio ja valita tää sieltä ja sitten aukaista Minecraft. Ö, ei välttämättä... Sieltä löytyy yksinkertaiset ohjeet englannin kieleksi, kieleks, ikävä kyllä, että miten tehdä se. Pitäisi sitten loppujen lopuksi onnistua, jos sille tulee tarvetta. Mut joo, tänään me katsotaan hieman tämän kuudennen, tän kuudes versio, mitä nämä on tehnyt nyt pitkään aikaan. Niin tänään me katsotaan tätä kuudetta versiota ja mitä kaikkea ne on oikein miettinyt. Minecraftin PvP-muuttamiseksi. Tärkeimmät asiat, mitä nyt tässä tullaan käymään läpi, on esimerkiksi hyökkäysnopeuksien muutos, ja kaikki nämä hyökkäysvahingot ja kaikki muut on muutettu todella paljon. Eli rautakirveestä saanut hyökkäysvahinkoa 6, ja esim. timanttimiekassa se on myös 6, eli ne pysyy samana. Mutta hyökkäysnopeutta on hieman muutettu, ja tässä miekassa on jopa REACH, joka on hieman erilainen. Eli jos me mennään ja laitetaan meille maahan nyt tosi mukavasti tämmönen tutkimushenkilö, joka varmasti haluaa olla osana tätä meidän tuota niin, systeemiä tässä, joka me luodaan. Eli se haluaa ihan vapaasti, vapaaehtoisesti tulla tähän meidän hakattavaksi. Niin otetaan kaksi asiaa, joilla on todella erilainen REACH. Kuokissa näyttää olevan suurin REACH, joka on neljä otetaan tuolta neljän reachi. Ja onko täällä jotain, jos olisi todella huono reachi? No, me nyt saadaan puolen blokin ero. Eli siinä, missä tällä pystyy lyömään, edetään hitaasti. Me ollaan tää kilpi, pitää ottaa kilpi pois. Tuossa on jännä juttu, jonka näette kohta. Tästä me yllään hieman... Tästä me yllään lyömään villageria. Mutta miekan kanssa mien yllä. Miekan kanssa mun pitää mennä huomattavasti, no ei nyt huomattavasti, mutta paljon lähemmä, että se villagerin kimppuun hyökkääminen onnistuu. Eli tietyillä aseilla, näin ei ole mitään niin virallisia vielä. Sitten kun nämä tulee, jos tästä tulee joskus se kunnon päivitys, että ne lisätään Minecraftiin, niin sitten me käyn nämä läpi tarkemmin. Mutta kuten huomaatte, siinä on tällä hetkellä puolen blokin ero, että kuinka kaukaa se voit hakata porukkaa. Ja kuokilla, jos sä rupeat käyttää kuokkia, niin teoriassa jos sinä vaan pystyt pitää sun hiirtä pohjassa, koska nyt millään muulla ei ole oikeastaan väliä, niin pidät kuvaan hiirtä pohjassa tarpeeksi pitkään, niin ne ei pääse lähelle. Ja ne ei periaatteessa koskaan voi vahingoittaa sinua, koska sie lyöt niitä ja tiedän hyökkäysnopeus on sama. Ellei ne, ne, vedä sitten taskusta kuokkaa ja sitten se on taas reilu taistelu. No, ne luultavasti pääsee jossain kohtaa tarpeeksi lähelle ja sitten homma menee monimutkaiseksi, mutta se oli vaan huono esimerkki. Sen lisäksi meillä on hyökkäysnopeus ja näitä on muutettu ihan kivasti. Täällä on hyökkäysnopeus kakkosta ja kolmas hyökkäysnopeusta. Eli kirveet on hieman hitaampia ja miekat on sitten hieman nopeampia. Meidän en tiedä löytyykö tältä, mikä on hitain hyökkäysnopeus, koska nähtävästi kakkonen on tällä hetkellä hitain. Miekoissa on hieman suurempi hyökkäysnopeus. Puisissa työkaluissa näyttää, tai no joo, tietyissä puutyökaluissa, puukuokassa on nopein. Anteeksi, siinä on sama. Unohtakaa mitä Tupu sanoi. Ja katsoin tuota pituutta. Mutta joo, hyökkäysnopeus vaihtelee hieman aina esineiden välillä. Eli tässä se on tällä hetkellä 2,5 ja tässä se on hieman nopeampi tässä timanttimiekassa. Eli hyökkäysnopeudella tulee olemaan myös suuri, suuri vaikutus sitten tulevaisuudessa tähän videopeliin, miten tämä tulee pelaamaan. Ehkä, jos ne päättää lisätä nämä. Selkein kilpi. Kilvestä ei kauheasti näytettävää. Pitää mennä. Kamemore nyt kun siellä blokkaat kilvellä, onks ne poistanut sen? Ja voisin melkein vannoa, että tässä oli semmonen ikoni aikaisemmin. Nähtävästi se on kadonnut jonnekin. No, sille ei maha mitään. Sen lisäksi pelin salanen kolmas nälkäbaari, saturaatio, on poistettu kokonaan. Eli te tiedätte, kun työ syötte ruokaa ja sitten työ nopeasti saatte hp -ta takas. Se on periaatteessa poistettu tällä hetkellä kokonaan pelistä. Uhuu. Sepä on muuttunut paljon. Mutta hei, nyt me ollaan katsottu hieman teknisiä juttuja ja vähän tuollaista blipaplapa nippelitietoa. Niin ruvetaan katsoa, mitä me saadaan muuta irti tästä. Eli mennään katsoa kilpimuutoksia. Eli kaikki varmasti muistaa, kun kilvet oli todella ärsyttäviä siinä, että kun sulla on vain kilpi, niin kun sulla on kilpi, niin se vaan pystyt blokkaamaan kaiken damakin. Että se meet jonnekin nurkkaan kahden kilven kanssa silleen, että öö, ei saa lyödä. Niin ja jos te kyykkyyn, niin kilvet aktivoituu automaattisesti, ettei ei enää tarvi itse aktivoida niitä. Niin te jonnekin nurkkaan ja ootte silleen, että et nyt lyö, sulla jo tätä... Se on kirveen kotiin, nyt se et voi tehdä meille mitään vahinkoa. Niin nyt se on muutettu niin, että kaksi ja puoli sydäntä, eli viisi pistettä vahinkoa Minecraftissa, niin se pystyy vaan blokkaa sen verran damakea. Totta kai jos jostakin tulee nuoli tai joku muu semmonen projektaili, niin se pystyy blokkaa sen kokonaan. Mutta jos sun kimppuun hyökätään esim. kirveellä tai miekalla tai millään tahansa muulla, niin se pystyy blokkaamaan vaan 5 pistettä damakea ja kaikki siitä ylemmä, niin sitten taas tekee damakea. Yhtenä hyvänä esimerkkinä tästä päivityksestä voidaan käyttää creeperia. Aikaisemmin, kun se käytit kilpeä suojatakseksi suojatakseks itse Creeperin räjähdykseltä, se poisti sen kokonaan, mutta nyt sijoitat aika pahasti damagea siitä Creeperistä. Eli kilpiä on nerfattu aika paljon. Seuraava muutos on tullut boveihin. Ja tämä muutos tarkoittaa sitten sitä, että kun sulla on varsijousi, niin varsijousista on tehty parempia sillä, että niitä ei ole muutettu ollenkaan ja poveja on huononnettu. Eli kun sulla on nyt varsiausi, niin se pystyt ampuu täysin normaalisti. Mikään ei ole muuttunut. Se pystyt edelleen ampuu yhtä tarkasti kuin aikaisemmin. Mutta jousipyssyllä kannustetaan siihen, että työtte jää pidättelee niitä panoksia tai mitään muuta. Eli jos me nyt tähtää suoraan tuohon puupalikkaan tuolla. Mie lataan mun aseen heti kun se on ladannut ammun lataan heti kun se on tehnyt noin. Ja se osuu jatkuvasti samaan kohtaan. Mutta jos me pidän tätä pohjassa, minun bovi alkaa pikkuhiljaa heilua ja heilua enemmän, tehden siitä ampumisesta paljon, paljon epätarkempaa ajan myötä. Joka tarkoittaa sitä, että minun osuus siihen samaan kohtaan ainakaan niin hyvin, mitä aikaisemmin. Joka tarkoittaa sitä, että tästä, tästä ei, tästä ei tule kauheasti epätarkempi, mutta jos me nyt tähtään tuohon lampaa liian pitkään, niin suurilla todennäköisyydellä me ammun ohi, kun et me vaan ampusin sitä lammasta suoraan. Eli tuommoinen pieni muutos ei välttämättä muuta asioita kauheasti, mutta no, tarkoittaa sitä, että kun te käytätte povia, niin ampukaa välittömästi tai muuten. Muuten tämä villakeri pysyy ehkä hengissä, koska niin pystyy osuus siihen, koska mun bovi heiluu aivan liikaa, että sillä voisi ampua suoraan. Kyllä tämä silti on suhteellisen tarkka tästä päästäänkin sopivasti meidän seuraavaan aiheeseen. Eli jos on olemassa pieniä mobeja, joilla on tuommoinen hitboxi, joka on vähän, vähän erilaisempi, mitä esim. isolla mobilla. Jos me lyön tämän hitboxin ulkopuolelle, mobin ei kuulu ottaa damagea. paitsi että tämä, tämä versio näyttää olevan hieman buginen, kuten huomaatte, me pystyn lyömään tuohon villa, golemiin tuolla sivulla. Mutta tarkoituksena olisi siis tehdä tästä sellainen, että kun on tämmöisiä pieniä kohteita, kuten vauvakyläläiset, niin niissä pystyy lyömään tuonne... Ne on tehnyt tämän väärin päin omasta mielestä. Nimittäin mitä pienempi hitboxi, niin sitä kun näitä mopeja on hankala lyödä, jos niillä on pieni hitboxi, niin tarkoituksena oli muuttaa niiden hitboxia sillä tavalla, että mitä pienempi hitboxi, sitä paremmin se pystyt lyömään niitä niiden hitboxin ulkopuolella. Mutta nyt näyttää sille, että tämä on, tämä on tehty vähän väärin ja me pystyn pahimmassa tapauksessa lyömään kolmeja minun selän puolelta ilman, että me melkeinpä näen niitä. Tai tekemään näin. Eli me lyön kokonaan ohi tuosta kolemista, ja silti tee siihen vahinkoa. Eli tää on bukannu väärinpäin. Sen kuuluis olla toisinpäin. Eli pienet mobit ottaa Damakin sivulta eikä isot mobit. Tää on nyt väärinpäin tässä, mutta kuvitelkaa, että se on pienille mobeille näin. Tää on vaan bugi, joka on luultavasti korjataan tulevaisuudessa. Mutta joo. Tarkoituksena olisi se, että jos työnnyt näitä silverfissejä, niin niihin olisi paljon paljon helpompi osua mitä aikaisemmin. Nopena muistutuksena, että on olemassa cleaving-niminen systeemi, jolla tuota niin, kun se laitetaan kirveeseen. Cleavingilla tarkoitetaan sitä, että kun esimerkiksi sulla on ykkönen, kakkonen tai kolmonen, niin kun se lyöt pelaajaa, jolla on kilpi aktiivisena, niin se kilpi pysyy kauemmin poissa, mitä suurempi cleaving-lumous sulla on siinä sun, sun kirveessä. Eli periaatteessa vaan lisää nerfiä kilpiin. Niitä on nerfattu aika pahasti tässä päivityksessä. Saa nähdä, mitä ne sitten loppujen lopuksi tekee sen virallisen uuden PvP-julkaisun kanssa. Ja nyt semmonen hauska lisäys, nimittäin jos te ootte niinku keskellä PvP-peliä, tää tulee pilaa PvP-pelit, joissa käytetään kultaomenia. Jos te ootte intensiivisessä PvP-pelissä ja te silleen, että voi ei, mun täytyy syödä omena, jos se rupeat syömään omenaa ja joku lyö sinua, niin se keskeyttää sinut. Jos sun kimppuun hyökätään, sinun ruuvan syöminen keskeytyy. Ihan sama mitä sä oot syömässä, niin ruvan syöminen keskeytyy, jos joku hyökkää sun kimppuun siinä aikana. Eli sun hiilaaminen tulee olemaan hankalampaa. Tässä on myös, mennään itse asiassa ylöspäin, niin tämä on helpompi näyttää. Niin tämä healing-systeemi, on muokattu se tuut passiivisesti generoimaan hp jatkuvasti, mutta vaikka nyt me saisimme mun ruokapalkin täyteen, nyt me on jo kulta se omena, niin se on vähän eri asia. Mutta jos me otetaan täältä kunnon paistia, niin... Ja sitten mennään takaisin jonnekin puun päälle. Ja otetaan damakia. Ihan kunnolla. Niin sen sijaan tulisi tuommoinen... Voi ei. Nousee liian nopeasti tuo HP takas. Noin niin vaikka me nyt täytettäisiin tuo ruokapalkki kokonaan, niin se ei anna meille tuota niistä nopeita hiiliä, vaan se alkaa pikkuhiljaa taas nousta ylöspäin, joka on minun mielestä kiva, no en tiedä onko se nyt kiva, mutta se on muutos, joka on tullut hiilaukseen, eli työtte enää saa sellaista superboostia, ja teidän ruoka kuluu todella nopeasti. Tai no ei, se ei kulu, jos toi hiilaatte, niin se kuluu, mutta se saturaatio on poistettu kokonaan pelistä tällä hetkellä. Tässä versiossa tämä ei vaikuta 1.16.2 tai mihinkään muuhun päivitykseen, jotka on tulossa. Tää on vaan erillinen testaus, jonka voi ladata rettitistä. Mutta joo, siinä se näyttää tällä kertaa olevan. Saa nähdä, mitä ihmettä tälle tullaan tekemään jatkossa. Niin, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Me nähdään ensi videon parissa. Nähdään silloin. Näkemiin.